Kylmä sota käynnistyi toisen maailmansodan jälkeen ja kesti aina siihen saakka, kunnes Neuvostoliitto romahti. Kylmän sodan vastakkainasettelussa kahden johtaman suurvallan, Yhdysvaltain ja Neuvostoliiton johtamien sotilasliittojen vastakkainasettelu oli voimakasta. Kilpailua käytiin niin poliittisen vaikutusvallan, urheilun, kulttuurin kuin asevarustelunkin saralla. Eräs kylmän sodan pelottavimmista aspekteista oli se, että nämä suurvaltablogit valmistautuivat käymään sotaan, joka olisi ollut kolmas maailmansota, ja jossa mitä todennäköisemmin oltaisiin käytetty ydinaseita, jos suurvaltakonflikti olisi sille tasolle mennyt. Kylmän sodan vuosikymmenien aikana maailma horjuu ydintuhon partaalla ja itse asiassa sen aikana oli joitakin läheltä piti tilanteitakin. Tuolloin syntyi käsite kauhun tasapaino kuvaamaan sitä tilannetta. Tässä esityksessä avaan kauhun tasapainoa ja sen taustalla olleita tekijöitä, mutta vilkaistaan ensimmäisenä hiukan sitä, että minkälainen tämä kylmän sodan ajan ydinasetilanne oikein oli. Mikä tämä konteksti tälle kauhun tasapainolle oli? Yhdysvaltain Manhattan-projekti johti Trinity-ydinkokeeseen, jonka myötä Yhdysvalloilla oli valmiina käyttökelpoinen ydinase. Yhdysvallat pommitti toisen maailmansodan loppusuoralla Hiroshiman ja Nagasakin kaupunkeja ydinaseella ja osoitti, että sillä on aivan uuden tyyppinen, tuhovoimaltaan aivan ylivertainen ase. Hiroshiman pommi oli melko lailla täysosuma ja se tuhosi Hiroshiman kaupungin lähes kokonaan. Nagasakin pommi meni kilometritolkulla ohi, mutta siitä huolimatta tuhot olivat valtavia. Pitkästi yli 100 000 ihmistä sai surmansa ydiniskuihin suoraan ja niiden välittömiin vaikutuksiin. Tämä säikäytti myöskin Neuvostoliittoa. Ydinaseprojekti oli ollut Neuvostoliitossa käynnissä, mutta se ei ollut mikään erityisen korkealla prioriteettitasolla ja Saksan ydinohjelmahan ei koskaan sitten johtanut edes lähes ydinpommiin. Mutta nyt Yhdysvalloilla oli ase, joka toimi ei yksin vain koeolosuhteissa, vaan oli käytettävissä sodan käynnissä. Ja Neuvostoliitolla ei ollut tähän millä vastata, ei mitään millä suojautua. Kun yksi pommikone saattoi kuljettaa ydinaseen, joka tuhosi kokonaisia kaupunkeja, niin oli aivan selvää, että Yhdysvallat oli nyt niskan päällä. Hiroshima ja Nagasakin pommitusten jälkeen Neuvostoliitto kiihdyttikin omaa ydinaseohjelmaa ja suoritti sitten ensimmäisen ydinkokeen muutamia vuosia myöhemmin elokuussa 1949. Tämän ensimmäisen ydinräjäytyksen jälkeen Neuvostoliitolla oli käsissään toimiva ydinase, mutta edelleenkin se oli siinä mielessä altavastaajana, että Yhdysvallathan pystyi toimimaan liittolaismaittensa lentokentiltä käsin ja siten Neuvostoliiton tärkeimmät teollisuusalueet ja tiheimmin asutetut alueet olivat pommitusten saavutettavissa, mutta Neuvostoliitolla ei tällaista vastaavaa asemaa ollut. Mutta lokakuussa 1957 Neuvostoliitto laukaisi avaruusraketin, jolla saatiin avaruuteen kiertoradalle ensimmäinen satelliitti, jonka ihmiskunta oli koskaan avaruuteen saakka saanut. Tämä oli periaatteessa ja käytännössäkin puhtaasti tieteellinen lento, mutta mitä se sitten tarkoitti epäsuorasti, niin kaikki sen tiesivät. Nimittäin jos oli kyky siihen, että pystyttiin kiertoradalle saattamaan satelliitti, niin se tarkoitti sitä, että tällaisella valtiolla oli tai sillä tulisi pian olemaan myöskin ohjus, jolla se voisi ainakin teoriassa iskeä minne tahansa maapallon alueelle. No, mitä tämä käytännössä sitten tarkoitti, niin se oli itse asiassa juurikin näin. Nimittäin tämä raketti, jolla Sputnik laitettiin avaruuteen, niin sen rinnakkainen versio hiukan modifioituna oli R7 Semyorka
ohjus, jonka Neuvostoliitto otti sitten käyttöön vuonna 1960 ja se sai Natolta raportointinimen SS-6 Sapwood. Kyseessä oli ensimmäinen mannerten välinen ohjus ja tällä aikaikkunalla sitten syntyi sellainen tilanne, elokuusta 1949 vuoden 1960 operatiivinen mannerten välinen ohjus, että Yhdysvallat oli menettänyt tämän ylivertaisen asemansa, kyvyn iskeä Neuvostoliittoa vastaan niin, että Neuvostoliitto ei kykenisi puolustautumaan. Nimittäin tuossa vaiheessa ei ollut mitään keinoja torjua ohjuksia, joten käytännössä mahdollisuudet niitä vastaan puolustautumiseen oli menetetty. Samaan aikaan kun aseteknologia meni voimakkaasti eteenpäin, niin lisääntyi myöskin ydinaseiden määrä aivan valtavasti. Vuonna 1955 Neuvostoliitolla oli käytettävissään arviolta noin 200 ydinasetta, Yhdysvalloilla 2400. Tästä lähti käyntiin räjähdysmäinen kasvu ja nopeasti molemmilla osapuolilla oli 5-numeroinen määrä ydinaseita, joista osa oli tällaisia strategisia ydinaseita, joilla esimerkiksi oltaisiin vaikutettu vihollisen teollisuuskeskuksiin, sotilastukikohtiin ja väestöpainopistealueisiin, mutta myöskin taistelukentälle tarkoitettuja taktisia ydinaseita. Tämä aseiden määrä kasvoi todella nopeasti. Yhdysvaltain osalta saavutti huippunsa 70-luvulla ja Neuvostoliiton osalta tämä määrä jatkoi kasvua aina sitten 80-luvulle saakka. Me puhumme myöskin erittäin tuhovoimaisista aseista, nimittäin kun katsotaan tätä aseiden määrää, niin sen ohella yksittäisten ydinaseiden tuhovoima kasvoi voimakkaasti. Hiroshima ja Nagasakin pudotettujen ydinpommien tehosta on esitetty hiukan erilaisia arvioita ja ne vaihtelevat jonkin verran ja syyt ovat yksinkertaisesti se, että ei ole mitään keinoa arvioida luotettavasti, kuinka voimakkaasti nämä ydinräjähteet räjähtivät. Nagasakin pommi oli joka tapauksessa hiukan tehokkaampi ja Hiroshiman hiukan heikompi, ehkä noin 15 ja 20 kilotonnia plus miinus jonkin verran. Tässä näkyy Yhdysvaltain asearsenaalin kasvu ja ohessa myöskin sitä taulukko näistä ydinkärkien määristä. Ja näemme sen, että ydinkärkien tuhovoima, laskennallinen räjäytysteho kasvaa aivan valtavasti tuosta 50-luvun puolesta välistä alkaen. Taustalla on se, että 50-luvun alussa kehitetään sitten fuusioon perustuvat ydinräjähteet, fuusiopommi eli niin sanottu tuttavallisesti vetypommi, jonka myötä aivan valtavasti tämä teho kasvaa. Ja mitä tämä nyt oikeastaan tarkoitti, niin on huomioitava se, että 1 megatonni siis vastaa sellaista 50-70 Japanissa käytettyä ydinasetta ja suurimmat ydinkärjet, mitä kylmän sodan aikana operatiiviseen käyttöön otetaan, niin puhutaan 2-numeroisesta määrästä megatonneja. Aivan kevyemmätkin ydinkärjet, strategiset, ovat 10-30 kertaa voimakkaampia kuin mitä Hiroshima ja Nagasakin pommit olivat. Toisin sanoen ydinaseiden määrä kasvaa valtavasti ja niiden tuhovoima kasvaa myös suuresti. Tässä näemme sen, että itse asiassa Neuvostoliiton osaltakin käppyrä olisi hiukan eri tavalla ajoitettu, mutta muodoltaan kutakuinkin samanlainen. Eli siinä vaiheessa, kun vetypommi kehitetään, fuusioon perustuvat ydinaseet, niin teho kasvaa voimakkaasti ja kokonaan yhteiseen lasketettu teho kasvaa todella voimakkaasti, mutta kääntyy sitten laskuun. Syytähän on yksinkertaisesti se, että varhaiset aseet, lukuun ottamatta lentokoneista pudotettuja pommeja, olivat erittäin epätarkkoja. On arvioitu, että esimerkiksi nämä Neuvostoliiton ensimmäisen 2 sukupolven mannerten väliset ydinohjukset, että jos puolet ydinkärjistä osuisi 10 kilometrin ympyrään, niin olisi mennyt oikein hyvin ja mahdollisesti puhutaan sellaisesta puolet ydinkärjistä osuu 20-25 kilometrin säteelle maalista. Ne olivat siis erittäin epätarkkoja, jolloin tätä epätarkkuutta kompensoitiin ydinkärkien valtavalla teholla. Tämä itse asiassa oli sellainen seikka, mitä
60-luvulla ja 70-luvun alussa lännessä vähän ihmeteltiin, että mitenkä voimakkaita ydinaseita Neuvostoliitto oikein kehitti. Ja sitten me olemme oppineet sen, että taustalla oli osaltaan se, että nämä ohjukset olivat epätarkempia kuin mitä lännessä uskottiin. Mutta tämä tuho ja teho olivat aivan valtavia. Puhutaan siis 5-numeroisesta määrästä ydinaseita, joista kevyimmätkin olivat 10 kertoja tehokkaampia kuin mitä oltiin Hiroshimassa ja Nagasakissa käytetty. Tuhot, joita tällaisilla aseilla käytävässä sodassa tulisi, olivat aivan valtavia. Seuraavaksi vilkaistaan 50-luvun puolenvälin tilannetta ydinaseiden suunnittelun käytön osalta. Ja huomaamme sen, että tässä vaiheessahan Yhdysvalloilla on sellaiset reilu 2000, alle 3000 ydinasetta käytössä, niin vilkaistaanpa minkälaisia suunnitelmia niiden käytölle oikein oli. Tämän päivän aika on hyvin mielenkiintoinen historian tutkimuksen kannalta, kun tarkastellaan näitä kylmän sodan tapahtumia. Nimittäin todella paljon asioita on selvinnyt 2000-luvun aikana, kun asiakirjojen salausaika päättyy. Monet yhdysvaltalaiset asiakirjat, jotka ovat olleet aikanaan huippusalaisia, niin niillä on ollut 40-50 vuoden salaus. 50 vuotta, 60 vuotta ollut aika tavallisia. Ja viime vuosikymmenen puolivälissä tulikin sitten julkiseksi luettelin tietoja, joista selvisi se, että millä tavalla Yhdysvallat oli valmistautunut käyttämään ydinaseita vuonna 1956. Tässä on Yhdysvaltain ydinasemaalit, jotka oli paikannettu vuonna 1956 tulevia iskuja varten ja sitten suurempi kartta läntisen Euroopan alueelta. Ja huomioarvoisa tosiaan se, että tällaiset iskusuunnitelmat tehtiin tilanteessa, jossa käytettävissä olevia ydinaseita oli reilu 2000, alle 3000 asetta, eli niitä oli vielä sitten reilusti varastossa, jos olisi osa iskuista epäonnistunut tai olisi tarvittu lisää iskuja. 10 vuotta myöhemmin Yhdysvalloilla oli yli 30 000 ydinasetta ja 20 vuotta myöhemmin sitten Neuvostoliitollakin jo noin 20 000 ydinasetta. Ja huomaamme sen, että minkälaista valtavasta tuhopotentiaalista puhumme. Tässä 50-luvun aikana ja 60-luvulle tultaessa sitten alettiin havahtumaan sitten, mitä tämä tällainen ydinsota oikeastaan niin kuin tarkoittaisi. Aseita oli niin paljon, että ne olivat niin tehokkaita, että osapuolten kaikki merkittävät sotilastukikohdat, väestökeskittymät, teollisuusalueet ja niin edelleen pystyttiin tuhoamaan useita kertoja. Siinä vaiheessa, kun ydinaseiden määrä kasvaa 5-numeroiseksi, niin me tiedämme sen, että siellä jo maalleiksi valikoituu sitten rautateiden solmukohtia ja satama-alueita ja sen sellaisia verrattain vähäpätöisiä logistiikan kannalta olennaisia kohteita. Ja tässä vaiheessa alkaa herätä ne ajatukset siitä, että voiko tällaista sodasta enää selvitä? Mitä tämä tarkoittaa koko ihmiskunnalle, jos suurvallat ryhtyisivät tällaisen sotaan? Ja kuten tästä vasemmanpuolesta kartasta näemme, niin tämä olisi ollut aivan hirvittävä Euroopalle tämä aseiden käyttö. Ja tietysti muistamme sen, että tässä nyt 50-luvun puolessa välissähän Neuvostoliiton asearsenaali oli vielä pieni, puhutaan jostakin sadoista ydinaseista, mutta 10 vuotta myöhemmin tuhansista, niin kun tämä Neuvostoliiton asevarustelu etenee, niin myöskin heillä tämä pääpainopiste ydinaseiden käytössä määrän osalta on nimenomaan Euroopassa, koska näitä mannerten välisiä ohjuksia oli vielä 60-luvun alkupuolella hyvin vähän käytössä. Kuten jokainen valveutunut tietää, niin ydinaseessa ongelma ei ole pelkästään se välitön räjähdys ja siitä seuraavat vaikutukset, vaan radioaktiivinen laskeuma ja siihen liittyvät ongelmat. Tämä kuvaa tilannetta myöhemmässä vaiheessa 80-luvun simulaatiosta kartta, jossa on oletettu tällainen rajoitettu ydinsota, jossa Neuvostoliitto on iskenyt Yhdysvaltain tärkeimpiä kohteita vastaan. Ja tällä kartalla näette sitten nämä laskeuma-alueet. Keltaisella näkyvät alueet ovat sellaisia, että niillä tämä radioaktiivinen laskeuma oletettavasti ei juuri elämää rapsuta. Ja 2 tumminta aluetta on sitten sellaisia, missä tilanne käy verrattain vaikeaksi.
Tähän on merkattu tärkeimmät kohteet, eli oikeastaan voidaan todeta, että jos suurvaltojen käymä laaja ydinsota oltaisiin käyty, niin jotain aivan muuta olisi tapahtunut kuin mitä tässä tapahtuu. Mutta huomioarvoisa on se, että tarkkasilmäinen voi huomata, että miksi osassa nämä laskeuma-alueet ovat näin laajoja ja osassa sitten hyvinkin suppeita, niin syy on se, että riippuen siitä, että räjähtääkö ydinkärki ilmassa vai onko se tällainen maaräjähde, joita esimerkiksi vaikkapa nuo Kallionvuorille kun isketään, siellä oli näitä Yhdysvaltain tukikohtia syvällä vuorten sisällä ja alla, niin nämä kärkien räjäyttäminen siinä maan päällä ei olisi juurikaan tuhoa aiheuttanut, niin isketään sitten niin, että ydinkärjet iskeytyvät maahan ja jysähtävät siellä, niin näissä on aivan erilainen tämä radioaktiivisen laskeuman profiili ja se määrä, mitä radioaktiivista törkyä sitten ympäristöön leviää. Ja nämä vaikutukset olisivat olleet erittäin tuhoisia. Siis tässä näkyy strategiset iskut Yhdysvaltain tärkeimpiä alueita kohtaan tällaisessa rajoitetussa ydinsodassa. Siihen aikaisempaan karttaan, jos miettii, miltä se näytti, kun Yhdysvallat oli määritellyt 1100 maalia, niin todellisuudessa myöskin Neuvostoliitolla olisi ollut potentiaali iskeä nelinumeroista määrää kohteita vastaan Pohjois-Amerikassa, niin 80-luvulla sisältäen option sitten iskeä näitä lujempia maaleja vastaan useita kertoja tai varmistaa sitten osumat kriittisiin maaleihin. 50- ja 60-lukujen aikana siis tullaan siihen todellisuuteen, että ydinaseiden tarkkuus paranee, niiden tuhovoima kasvaa voimakkaasti, niiden määrä kasvaa eksponentiaalisesti ja havahdutaan vähitellen siihen, että mitä tämä oikein tarkoittaa. No se ensimmäinen homma on se, että kun ydinaseista tulee se tärkeä kilpailu, että kenellä on parhaat ja eniten, niin ydinaseet vievät toviksi huomion siitä asevarustelusta. Tavanomaisten aseiden kehittely itse asiassa toisen maailmansodan jälkeen hidastuu voimakkaasti toviksi, kun tajutaan, että sellaiselle aseelle ei välttämättä tarvetta ole, kun se tulevaisuuden sota on ydinsota. No sitten kun tajutaan, että tämä ydinsota on sota, johon kukaan ei halua joutua ja jossa ei voittajia löydy, niin sitten aletaan taas kyllä tavanomaisia aseita kehittämään. Siihen toki Yhdysvaltain osalta vaikuttaa esimerkiksi Vietnamin sota, muuttuvat suunnitelmat Euroopan suunnalla, Neuvostoliitolla tietysti sitten myöskin vastaavat muutokset. Mutta havahdutaan, 50- ja 60-lukujen aikana havahdutaan siihen, että nyt on tapahtunut jotain sellaista, mitä ei ehkä ollut näköpiirissä aikaisemmin. Ihmiskunta on kehittänyt aseet, jotka eivät riitä yksin ja ainoastaan vastustajan lyömiseen perinpohjaisesti, vaan voivat johtaa sellaiseen sotaan, jonka myötä maailma sellaisena kuin me sen tunnemme lakkaa. Kauhun tasapaino. Kyseessä on tällainen teoria tai näkemys, joka syntyy 50-luvun puolessa välissä niin siinä vaiheessa, kun Neuvostoliitto on ydinasekilvassa ja noussut tilanteeseen, jossa se ei enää ole ikään kuin Yhdysvaltain armoilla mahdollisessa konfliktissa. Sillä viitataan sellaista ajatusta siitä, että tämä kauhun tasapaino estää keskinäistä sotaa tai ainakin ydinsotaa syttymästä, koska molemmat osapuolet tietävät, että siitä tulisi tuhoisa sota. Käytännössä se ymmärretään myöskin sen kautta, että tavallaan Neuvostoliiton ne omat alueet ovat siinä mielessä loukkaamattomia, että jos vaikkapa länsivallat pystyisivät sodan Euroopassa muuten voittamaan, niin sinne ei kannata työntyä, koska silloin pitäisi käyttää ydinasetta ja vastaavasti sitten tämä Manner-Yhdysvaltojen ja lännen kriittisten alueiden tilanne, että jos kuvitellaan, että se punajyrä olisi lähtenyt idästä tulemaan ja alkaa Atlanttia lähestyä, niin siinä tilanteessa sitten uhkana on se, että kohta se Leningrad eli Pietari höyrystyy ja ruvetaan keskustelemaan siitä, että seuraava isku on sitten Moskova, jos tuo meno ei muutu. Mutta siis ajatus siitä, tämä kauhun tasapaino tarkoittaa sitä, että sotaan ei haluta joutua, sotaan ei uskalleta ryhtyä ja jos jonkinlaista konfliktia tulee, niin silloin varotaan astumasta liian voimakkaasti toisen varpaille, koska se ydinsota olisi liian tuhoisa. Ja olennaista tässä kauhun tasapainossa myös, että sehän voi syntyä ainoastaan sellaisessa tilanteessa, ja näinhän 50-60-luvulla tapahtuu, että molemmat osapuolet voivat aiheuttaa toisillensa sellaista kestämätöntä
korvaamatonta vahinkoa. Kauhun tasapainoa ei myöskään synny, jos ei ole sellaista niin kuin pelkoa siitä, eli uskomusta siitä, että meille tässä huonosti käy. Nyt en muista kuka yhdysvaltalainen tästä sanoi, ja en rupea edes yrittämään siteeraamaan häntä suoraan, mutta että se, minkä takia hän ei tavallaan pelännyt sitä, että ollaan ajautumassa nyt tällaisen valtavaan suurvaltasotaan ainakaan suunnitelmallisesti, että sellaisia samanlaisia ihmisiä siellä toisellakin puolella on, jotka töihin lähteessään hyvästelee vaimonsa ja lapset on päiväkodeissa ja kouluissa, että ei ne halua niin kuin kuolla. Tämä ajatus tai teoria kauhun tasapainosta siis siihen nimenomaan, että on luotu sellainen sotakone molemmille osapuolille, että sitä ei niin kuin kerta kaikkiaan haluta niin päästää irti. Ei voida päästä, kun se niin käy huonosti. Huomioarvoisa kuitenkin on siinä se, että tämähän edellyttää sitä, että sitä vastustajaa pitää pelätä, jolloin myöskin täytyy käyttää niitä resursseja ja varoja siihen asevarusteluun, niin että se toinen osapuoli ei saa yliotetta. Syntyy ajatus siitä, että jos se toinen pystyykin yllättämään meidät, niin miten me tästä nyt sitten selvitään. Ja tästä nyt se hyvä esimerkki on se tämä mannerten välisten ohjusten kehittäminen, eli kun kehitetään tällaiset aseet, joilla voidaan käytännössä kun isku tulee, niin minuuteissa lasketaan se aika, jolloin sitten jysähtää vastapuolella, on sen verran aikaa käynnistää vastaisku, niin tämähän tarkoittaa sitä, että jos vastapuolella on tällaista niin kuin ohjuskapasiteettia, niin itsekin sitä tarvitaan. No, me emme tiedä vastausta tähän kysymykseen tai ajatukseen, mutta on hyvin laajastikin ja perustellusti esitetty, että tämä kauhun tasapaino itse asiassa on keskeinen seikka, miksi kolmatta maailmansotaa ei koskaan käyty, miksi ydinaseita ei enää Hiroshima ja Nagasakin iskujen jälkeen käytetty. Et syntyy tällainen kauhun tasapaino. No, molemmat osapuolet sitten kehittävät aseita ja niin suurvallat kehittävät tällaisen niin sanotun ydinasetriadin, eli tämä ydinasearsenaali nojaa kolmeen niin kuin tukijalkaan, joista yksi ovat nämä perinteiset lentokoneista pudotettavat pommit sekä vähän myöhemmässä vaiheessa lentokoneista laukaistavat risteilyohjukset. Toinen tukijalka ovat sitten sukellusveneet, jotka ovat vaikeasti paikannettavia. Niitä pyritään pitämään koko ajan partiossa, että on sitä kautta iskukykyä ja ne on vaikea löytää ennen kuin jysähtää. Ja kolmantena sitten mannerten väliset ohjukset, jotka on sijoitettu ydinasetukikohtiin ohjussiiloihin, jotka rakennetaan kestämään myöskin ydiniskuja. Eli tämä kolmiosainen ydinasetriadi, mannerten väliset ohjukset, sukellusveneisiin sijoitettavat ohjukset sekä sitten nämä lentokoneet pommeineen ja risteilyohjuksineen, niin näillä syntyy sitten sellainen tilanne, että on kyky iskeä nopeasti. Tämä luo sitten pelon siitä, että entä jos se tuo vastapuoli yllättää meidät? Mitä sitten tapahtuu? No tähän kytkeytyy sitten toinen käsite, joka syntyy hiukan myöhemmässä vaiheessa. Molemminpuolinen varma tuho, eli molemminpuolinen taattu tuho, englanniksi mutually assured destruction, eli molemminpuolinen tuho, niin tämä on sellainen doktriini, eli oppi, että täytyy saavuttaa tällainen kapasiteetti, että vaikka se vastustaja onnistuisikin yllättämään, niin itsellä säilyy kyky aiheuttaa vastustajalle tuho. Ja tässä oli nimenomaan avainasemassa tämä ydinasetriadi, jossa ainakin huonosti osuneita ydiniskuja kestävät ydinohjussiilot olivat yksi elementti, lentokoneet ohjuksena ja pommeineen toinen, sekä jatkuvasti merellä olevat ydinsukellusveneet, jotka oli varustettu ydinaseilla, sitten kolmantena palikkana. Tämä oli ajatus siitä, että kun on syntynyt tilanne, jossa periaatteessa on kehitetty tällainen nopean ensi-iskun ja yllätyksen aseistus, niin mitenkä siitä sitten selvitään. No,
tämä molemminpuolinen varma tuho osaltaan sitten, kun tämä käsitys siitä tilanteesta oli jaettu niin Moskovan kuin Washingtoninkin kesken, niin osaltaan sitten myös vahvisti tätä kauhun tasapainoa, että kun oltiin siirrytty tilanteeseen, jossa se onnistunutkaan yllätysisku ei takaisi omaa selviytymistä, niin ei ollut enää muuta kuin puhdasta hulluutta edes ajatella tätä. Ja itse asiassa tämä molemminpuolinen varma tuho oli sellainen, että tätä tasapainoa ei myöskään haluttu varsinaisesti niin kuin rikkoa. Kun aserajoitussopimuksia sitten solmittiin, niin osapuolet sopivat siitä, että esimerkiksi ohjusten torjuntaohjuksia ei rakenneta määränsä enempää. Eli esimerkiksi kun Neuvostoliitolla oli kehitettynä ydinaseisiin perustuva ohjusten torjuntajärjestelmä, niin sillä suojattiin Moskovaa, mutta mitään laajaa suojausjärjestelmää ei rakennettu, koska se olisi taas sitten järkyttänyt tätä kauhun tasapainoa ja sitten herättänyt kysymysmerkkejä siitä, että mitenkä kävisi sitten mahdollisen yllätyshyökkäyksen sattuessa. Mutta tämä kauhun tasapaino ja molemminpuolinen varma tuho, tämä ei tietysti kaikkia miellyttänyt, ja kun Yhdysvaltoissa sitten 80-luvulla valittiin uusi presidentti Ronald Reagan, niin hän ei hyväksynyt tätä molemminpuolisen varman tuhon doktriinia, jossa Yhdysvaltain ydinpelote perustui siihen, että vaikka Moskova onnistuisi yllättämään, niin voidaan sitten lyödä niin kovaa takaisin, että venäläiset siitä ei selviä. Ronald Reagan loi tämmöisen Strategic Defense Initiative-aloitteen, jonka tavoitteena oli Yhdysvalloille luoda sitten sellainen puolustuskyky, jolla Yhdysvallat ja yhdysvaltalaiset selviäisivät myöskin siitä tilanteesta, joka syntyisi, kun ydinsotaa ryhdyttäisiin käymään. Ja tämä itse asiassa, jos muistelette sitä aikaisempaa taulukkoa, kuinka Neuvostoliiton ydinasearsenaali jatkaa kasvua koko ajan, niin tämän taustalla oli osaltaan se, että kun Neuvostoliiton ydinaseteknologia kehittyi, tarkempia, parempia aseita ja tuhovoimakin kasvoi, niin Yhdysvaltojen valloista poiketen Neuvostoliitto ei ryhtynyt vähentämään näiden ydinaseiden määrää, vaan tämä Reaganin aloite siellä säikäytti, että jotta voidaan taata tämä molemminpuolinen varma tuho ja ylläpitää ydinasepelotetta, niin täytyy olla niitä aseita todella paljon, että voidaan varmasti läpäistä tämä puolustus. No, tänä päivänä me tiedämme sen, että ei siellä Yhdysvalloilla ollut teknologiaa käytössä, mikä tämmöisen kaiken kattavan puolustusjärjestelmän olisi voinut mitenkään rakentaa. Siihen kyllä pyrittiin, mutta vasta 2000-luvulla Yhdysvallat pystyi edes teoriassa rakentamaan kyvykkyyden, jolla pystyttiin pidemmän kantomatkan ballistisia ohjuksia torjumaan, mutta tämä pakotti Neuvostoliiton tai haastoi Neuvostoliittoa ja tosiasiallisesti sitten siellä ryhdyttiin asevarustelemaan tavalla, joka oli imperiumin taloudelle täysin kestämätön. Eli Ronald Reagan haastoi Yhdysvallat haastoi taloudellisen kilpailun Neuvostoliiton tavalla, johon Neuvostoliitolla ei kerta kaikkiaan ollut varaa. Loistava bluffi, mutta samalla Yhdysvallat tietysti kehitti sitä puolustusteknologiaa, mutta on huomioarvoista, että vasta Persianlahden sodassa saatiin rajallista menestystä taktisia ballistisia ohjuksia torjuttaessa, kun Irak ampui niitä Yhdysvaltain joukkoja ja sen liittolaisia Israelia vastaan. Ja vasta 2000-luvulla on edes jollakin tavalla kehitetty kyvykkyys torjua sitten pidemmän matkan ohjuksia. Ja itse asiassa nyt 2024 olemme ensimmäistä kertaa nähneet, kuinka tällaisia keskimatkan ohjuksia on kyetty sitten todellisessa tilanteessa torjumaan, kun alkuvuonna 2024 Israel torjui joukon iranilaisia keskimatkan ohjuksia. Mutta siis nyt olemme siirtyneet sellaisen teknologian maailmaan, jossa niin kuin vähitellen näyttää ainakin osa siitä, mitä 80-luvulla suunniteltiin, olevan edes jollain tavalla mahdollista. Mutta tosiaan, kauhun tasapaino, molemminpuolinen varma tuho, nämä olivat niitä, mitkä osaltaan ylläpitivät sitä tilannetta, että osapuolet eivät ryhtyneet sotaan tai liian vaarallisiin uhkayrityksiin, ja osaltaan vaikuttivat joidenkin mielestä ratkaisevalla tavalla siihen, että kolmatta maailmansotaa ei koskaan käyty, eikä ydinasetta kylmän sodan melskeissä käytetty, vaikka niitä rakennettiin valtavia määriä ja resursseja niiden kehittämiseen kulutettiin.
Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanava seurantaan. Lopussa tuttuun tapaan sitten videoita ja linkki yhteen soittolistaan, jossa näitä kylmän sodan kuvioita sitten toisenlaisista näkökulmista käsitellään. Kiitoksia.